Sitten ikäviä uutisia Iisalmesta. Pottukoirana tunnettu bloggaaja Jouko Kärkkäinen joutui melkein Mercedes-Benz-merkkisen auton yliajamaksi, kun auton kuski pysähtyi yhtäkkiä keskellä risteystä ja lähti peruuttamaan. Syvästi järkyttynyt Kärkkäinen selviytyi kuitenkin tilanteessa täpärästi. Ei vittu, kun laitan kameran just kiinni, tämä Mersu siellä. Tämä pysähti tämä vituun Mersun kyrpä perkele tuohon keskelle risteystä, että rupes pakittamaan. Saatana. Ei vittu, mitä vitu älykääpiötä teillä on tuossa liimi. Mikä vittu tuolla on kuskina? Saatana! Vittu, meinas pakitto pielet tuo vitu akka saati. Joo, sehän on tiistaaki. Tiellä ollaan näihin kahden sankarin kanssa menossa koirapuisto. Tuossa Pamelalta piti jo aikaisemmin käätte. Sillä on ripuli ja oksennus. Oksennustaati. Luulena, aika luulee on. Melko voimaton on se koira, että pitää seurailla sitä tuossa, että mikä sitä vaivaa. Semmoset ripulit tuli matolle, että se ei hirveästi pystynyt pidättelemään. Että, ja haju oli saatana sen mukaan. Vähän venäs yökkyttökin jotus siivoamaan. Joo, ja mulle tällä viikolla tullaan sitten. Tää on aikaisemmin maanihin, niin sähkötupakka. Sähkötupakka ja semmonen tupakka tullut sitten tuossa, mitä pystyy rakentelemaan sitten ja vastuksia tekemään. Että mullahan tosiaan tallessa on kaikki, itsellekin on niitä rakennusvälineitä, tarvikkeita valaamina, että niitäkään, mutta sinnekin hän tullut, mutta tullahan sinne pakkaksi, hän tullut tosiaan mukana sinne, mikä tullut sinne mukanakin niitä sitten tankkiin niitä rakennusjuttuja. Ja. Mutta ei kerrota vielä mikä se, että se selviää sitten. Varmaan tullut tuossa, tänään on tiistani. Se tänne lähettäni niin keskiviikko torstai silloin ja varmaan tuossa loppuviikossa tien. Loppuviikosta tullaan sitten videota siitä. Sitä verimmestä ja näin poispäin. Koirapuistossa tässä ollaan jonkun aikaa ja sitten pitää lähteä käymään tuossa kirpputorilla ja päivittäinen kirpputori kierros tehdään ja se on just joka päivä käytävä, tästä joutuu siistimään aina pöyttä ja sitten melko aktivisti on justin sitten niitä hintoja muokannut, laskenut jos on tarvisia ja näin poispäin, että vieläpä sitä pyristellään tuo sateisessa säässä. 14.5 astetta lämmintä ja kello on 13.32. Joo. Kenenkä pituun parpi teillä? Tämä ei oo kyllä minun. Joku on parpintanut minun pöyttä. 4.2. Mähän nyt vittu ihan eri pöytä. Tämähän on muuten joku tullut. Minäpä tiiin, tämä on joku muuten tullut tahallaan, ihan varma. Vittu saa. Tieltä pöydästä otetaan. Pitääpä käydä nyt hakemassa se isompi pärekori tuonne myynti, kun on tilloa tullut. Niin laitetaan pärekoriin. Se pienempi pärekori ihan on mennyt. Niin kuin minä vähän nyt oinnostelin, että siihen. Tämä isomman minä aloitan vielä tuosta eurolla. Tämmönenhan maksoi sillä markkinoilla niin melkein 50, alkoi 45 euroa. Iso pärekori. Lamppu on mennyt ainakin siitä. Sitten on mennyt. Sitten siitä oli joku se yksi semmonen ainakin asti.
Mitähän muuta siitä on mennyt? Vittu, kun ei muista itsekään näitä mitään tilaa. Tuo hylly, ei ole vielä... Tuokki hylly on ihan uusi paketissa ole. Vito se on se. Sitten se yksi lamppu ja... Sitten se pärekori on mennyt. Ja jotta muuta krässä. No niin, oli joku parpin tuonut minun pöyttä. Tuo nyt ei ole sattumata, että... Se tullut pöytä numero 42, niin parpi minun pöyttä. Vittu, joku mulukku on käynyt sen sinne laittamassa. Loppu se parpien kuskaaminen, perkele. Parpien kuskaaminen satana. Mikä se on tämän päivän tili? 35 ja 7. 37. Nuo entisiä kolikot. 37 euroa. No. Se oli ihan hyvä ja... Joo, ja sittenpä lähdetään taas jatkamaan matkaa ja lähdetään halapa hallissa käymään. 3 punaista maitoa on siellä ja lats, vitun kissan hyytelöitä. 12 pussia. Semmoset ostokset ja siinä on muuten semmonen kanssa, mikä menee kuin kuumille kiville. Ompelutarvikesetti. Siinä on kaikkee vittu. Mikä vittu se tämä? Kaikki semmonen askartelutavara, niin mennä kuin kuumille kiville. Muita tuotteita, mitä mulle on nyt tullut tuossa. Tuossa on tuommoinen joku vitun kippo. Ja mikä tämä on? Tämmöset kaikki just mennä. Ja sitten tämmönen. Öljylamppu. Vanha joku öljy. Tämä mennä ihan varmasti. Tästäkään kun en tiedä varmasti kuinka vanha tämä on, että mitä netistä katsoin, niin tämmöset öljylamput, niin jotkut vanhat 1800-luvulta, niin saattaa vittu monta kymppiä. Mutta tämmönenkin, mikä eilen se yksi kippo oli, semmonen valakunen, niin paljonko minä laitan sille? 4 euroa. Se meni heti. Niin kaikki tämmönen just mennään, varsinkin jos on vähän vanhempia ja tämmösiä just tämmösiä ihme kippoja ja tämmösiä, niin ne mennään kyllä heti. Joo, tässä on talonpoikaislamppu. 1900-luvulta. Se on aikoinaan talonpoikasaikainen kasvatettu maakuopassa. Tässä meillä on sitten talonpoikaisaikainen kullinvarsikannu. Tämä on ollut hyvin suosittu maalaistaloissa ja siitä on kullinvarsikannusta niin laitettu vieraalle aina juomaa ja kaikkea tämmöistä. Ja vittu, tässä meillä on kuin tämmönen 4 kulho! Tällä on vedetty vierestä turpaan! Katsokkepä tuossa, kuin hieno on tuommoisen vitu lampun viritteli. Tämmönen tuli mulle niin kanssa kulukkettu tuommoinen, se on tuommoinen lasikippo tämmönen. Mä laitan tuonne sisään tuommoiset valot. Punaiset tuommoiset saatanan valot, niin tuommoinen hieno. Tein tuommoisen hienon lampun. Siinä on tuommoinen romaattinen punainen valo. Sen valossa pystyy vaikka nussimaan. Ha ha ha, vittu.